Heipä hei ja oikein mainita myöhäistä ajankohtaa. Minä olen nimi on Ave Setä. Setä on ainakin joskus tunnettu ihmisten keskuudessa, jotka puhuu asioista väärässä sanajärjestyksessä. Eli nimi on Allianse Jakkedeli, Jakkedi Allianse Kolomonen. Ja tänään mennään Kolomonen Allianse Jakked läpi. Kiitos, kun liityt seuraa. Tilaa kanavaa, jos olet tilaamaton. Jos et ole, niin pistä vaan peukalla ja ei muuta kuin jatketaan asiaa. Viimeksi nyt jätin siihen tilanteeseen, että tämä Turon turjakkeen niin tiimi tuli tänne taklaamaan vihollisen aseen lähetyksen, joka täällä lakuunin rannalla meitä odottelee. Ja sanokohan se, että siinä on 7 tyyppiä, joka siinä seurassa. Täällä kun ei ole live-veren taikuutta, niin joutuu itse ottaa asioista selvää. Sitten tänne tuonne kielekkelle näyttelen. Se on niin hyvä vaikka vaan. Nyt ei ole aikaa vaan. Nyt ei juosta. Oh fuck. Tuota myös tarkoitan. Tuota mä just tarkoitan, että hän ei ole tullut. Etulinja, etujoukko. Aika paljolti mä luulin, että se on hyvä mennä. Ompullahan oli nyt kyllä se. Kyllä, kun mä en vieläkään näille asentanut niitä viritettyjä viritysosia näin. Mut vielä mä en testata. Eikö mä laitan se Rakulan tälle Ulfukselle? Niin menikin, ja Omrilla oli sitten tuu. No. Nappuisa Wolfensteiner. Mihin sä voisit hyvin asettaa? Siellähän sä oot niinku herran jakkaralla. Onkin saa olla täällä niinku tämmösenä niinku flankkerina. Viholliset sitten säikähtää. Oot aivan pulassa. Samalta voisi olla blödi. Täällä päivävalossa mä en oikein tiedä, miten sitä ajet. Laitetaan se sinne ja varruja runttis olla siellä ja kukas vielä? Turo ite. Plarsson meinataan nähdä. Tehän sinäkään. Varrulla olisi ranaatti, millä avata peli. Näkee noin toista. No, heitetään sen ranaatti, kunhan sotaista luvun alakalla tehdään vaikka näin. Ja. Haulikolla turhaan niin kauan kasvata mäiskäsemmään. Kyllähän näillä oli hyvä deksi, että voisi saada joku stealtikilli. Mä en oo ihan varma kyllä, että oliko se semmonen, mikä siinä vaikka Wolfi on aika jees. Jopa Turo ite tai Latteen runtti. Laadin tilanne on nyt se kuitenkin, että se on vähän mahallaan tuolla. Free aim. Se ei niinku vieläkään näe ketä. Mikä läjää siinä olisi, mutta se vaan, että kun se on tullut. Sen lähelle ampua tuolla Rakulalla tämä etäisyys, mutta testataan sitä. Onko se rahansa? No ei näkyy. Severely wounded. Taas veteran. Miksi just tämä B-tiimi on aina niinku hyvä runtti? Aloitekykyä osoittaa. Miksi tämä B-tiimi on aina, mitkä saa nämä veteraanit? Ja toinen tiimi sitten sen, kun räijät tälleen porukkaan. Oli niilläkin kyllä vasta veteraanin tiimi, mutta se ei tunnu niillä siltä. Mitä pinnasiko se? Ai niin, parilla on, eikö gruntilla. Team must kill assault rifles SMGs. Realistinen.
Siis. Tuppa sinä Omrin kanssa tämmönen teema. Mä tiedän, että sulla tuhrautuu siihen kaikki mahdolliset pisteet, mutta kantama ei ole hyvä. No niin, niin. Eiköhän tuo tuossa olisi sen parempi. Koska. Että tein. Varmaan. Voisi vähän vettäytyä. Virallista sieltä kyllä. Out of range. No. Itse sen sanotaan, että sen haluat heitellä. Ole sitten heittelemättä. Nyt on. No target. Tännekin voisi ottaa, mutta se on sitten taas mihin mä en kaukaa. No, mietitäänpä ensin tämä osasto. I am overwhelmed by the amount of enemies I see. No niin, niin. Ja kaikki on vielä niin hemmetin kaukana, eikö vaan. Kun nyt käyttö paljon vuorot, jos vaan voi eliminen yhden vihollisen, totta he tuossa mä sen teen. Se granaati ehtii heittää ensi vuorolla, kun parilla on niin huono strenaa, että sitä ei kyllä mikki kiire sen kanssa. Kauskohan tuo yltäs tuohon haulikko, niin kuin ei tietä lähellekään tänne, mutta ottaahan ne jotain hetomaan tosi. No. I can tell this will be good. The hairs on my toes are tingling. Purske kohti käsiä, mistä se ei paljon ota vahinkoa kyllä. Mutta se nyt on tämmönen avausliike vaan. Eikö vii hyvää semmonen välttämättä, mutta my mind is focused, my body is relaxed. Just tuon takin. Sä voit vaihtaa viimeisellä pistolla sen tai halata hiekka. Älä hullu, kun se jalat näkyy. Tuo näkyy just, ja tuo pikkulapsi yrittää mennä piiloon pöydän alle, niin se tajuu, että sillä niin näkyy jalaa. Tuo on Wolfilla on tämmönen taaperoni, niin tuon kehotuntemus. Tämä ei tosiaan nyt pääse oikein viskumaan. Ei isse eikä muuten. Sen sijaan tämä pääsisi juoksemaan ihan kohtalaisesti. Ilman viskumatta. Sitten katsotaan. Tämä on toista. Onko hiton pitkä primuusilla? Ei nyt mikään erikoinen. Sitä voi miettiä, että käyttäisikö siihen ampumisesta, kuten jotain. Pojonkin ja nyt kun se on tuossa lähellä. Kuinka paljon mä tarvisin minimissään siihen, että mä pääsen. Mikäs Omrin vois ilmaisella siirrollaan pikkusen antaa tilaa. Sä tarvii kolme tuohon. Kyykyasennossa. Makkuuden 4. Eli jos 9 saisi pistetty. Onko oikeasti, että pystyy noin paljon heti? Tuo ei yli. Stinks worse than spoiled meat. Niinku maximi range. Maximi. Blood's gonna draw some blood. Mitä? Osuuhan se siinä? Ei. Mä ajattelin, että jos se olisi vähän sitä keilan. Mikä? Ei se ole kastarpo. 4 piti säästää. Joo, no. Ei se free move. Mä en laskenut tuota siihen mukaan. Tyhmä minä. Nyt aloitin. Tulokeehani pakko se turpa! Yeah.
Miksi Blood on aina se, joka silipputaan? Joo. Vain sen takia, että se ei voi mennä matalaksi veessä. Miksi, kun se vaatteet kastuu? Sitä vettä on tuossa 2 tuumaa. Vähän kajelle nyt meinaa mennä. Arru. Tarvitaan sinua. Sinulla on 100 granaatit. Uskomatonta ripulia taas. Uskomatonta ripulia. Aivan höpö jätkä. Noniin. Sitten uudemman kerran. Nyt kun mä tiedän, että Blood ei suostu menemään veessä mahalle, niin Omri tarvii sen eri kivääri. Ei sillä tarvi, kun on tosiaan tuon kikki tuossa. Blari, tuo free move, aina mä unohan. Katsi nyt mä en unoha, kun mä muistan. Sitten jos astetaan se tuo 4. Mä oon sen enempää käytti. Mutta on kevyt sarja. Ehkä se yhden niistä raapasee. Se on ainut mitä tarvitsee. Kerta 4 on. Mikä otetaan 4? Ai se peli laski sen väärin. Se piti olla 3 tuohon ja 1 matalaks. No? Olisikohan mä sitten voinut semmosen viuhkapommi heittää tuonne asti. Se, että kun sillä on niin hiton nahkainen tuo strengthi. Mittailla. Sitähän me osataan hyvin tehdä. Samalla mä voisin kernaasti vaihtaa näitä 3 AP:tä menneet tuon vaihtamissa. Ja toivottavasti tuohon ei mennyt. Shape charge. Kun mä toisaalta haluaisin vaihtaa tuon konepistolle. No en minä sitä nyt ekaan vuorolla tee kuitenkaan. Melkein. Se maksaa sille 6 mitä kummaa. Fire mishap risk when used anyone except per. Onko se jotenkin aerodynaamisesti muotoillut sen muusinun ja oma käteensä mittaan? Enemy has good visibility. No niin. Now you're cooking with oil. Tässä höpöt. Kuulostat ihan Fox. Tämä taisi jättää jalat tuohon. Ja sillä on vielä valkoiset housut. Kellä on valkoiset housut sojas? Tai muuten. Runttahan sitä sinä, runtti. Kätös, eikä se ollut se mikä viimeksikin passasi meille kaikki. Ei mitään hyötyä ampua niitä purskeita, kun niistä yksi osuu. Sama osua yhdellä muutenkin ja saa sitä ammuksi. Mutta mä etän tilaa. Katsotaan. Että se voi valita kuitenkin tämän niin etäisyyden, miltä se ottaa. Hauska. Milloin se niinku pallautuu? Mitä mä sanon? Onkohan se niinku kerran taistelussa? Eikä se aineista voi käyttää. Tuntuu, että sehän on ihan overpowered. Sulla on vahtia sitä. Runtti, sehän voi olla hiljaisella ja maata. Torspo. Sinun tilanne on vähän se, että läkätset osuu mihinkään. Sitten kun täällä on niitä snipereita ja kaikki. Aina Blood. Se on aina se. Why does it always rain on Blood?
Even when the sun is shining, I can't seem to avoid the lightning. Sepultura laulaa, että pain on blood, eikä rain in blood. Edes hirveä eräskata tuolla tavalla. Ihan onks. Siellä se näkkää tuolla puun rungon. Kai se jostain sieltä tuolla oravan reiästä. Tekee kurkistella tuonne. Täällä niinku... Piotsikat, onko se niinku kasii tuohon tuon rangin? Jos mä ampusin sillä tuota etuumasta, niin se saattaisi osua molempia, mutta se, että se on niin kaukana. Siihen sai kyllä asennettu sen spetken. Mutta tuota, mä mun yksi laukaus ohi sen päästä. No, sen kerran se sitten osu. Aina jotenkin huvittaa, kun mä kirjoillaan niin kuin pikkulapset. Älä tuhlaa sitä granaattia nyt sitten siihen, kun et kertaa muuhunkaan pysty. Sen sijaan, niin molotovi on silloin tuhlattavaksi ihan hyvä. Ja niin näitäkin pysty syöjintämään. No. Uusi aapela siihen. Ja se on silti noin heton pieni alue. Parro. No niin. Varmasti. Ammukkätteistä. Kuinka pystyy? Ehkä se voi ampua sitä pikkusarjalla, jos se on. Ei. Ei voi. Katsokin! Kyllä, marksmanship, kuka vielä sanoo, että paro ei ole se ampu. Tiimin paras on toistaiseksi heti Wolfin rinnalla. Rinnoilla. Severely wounded. I am one with my gun. Sillä on epäakkuraatti. Ai niin, ja näillä veteraanilla tietenkin on sitä tuota parempaa panssaria, joka meillä pitäisi käyttää peniammuksia näihin. Älä ammusta puuta, ammusta vihollista. Se on hyvä periaate. Omas on vähän ketterämpi. That's what you're not supposed to do. Don't make me show you again. Hauskempi kuin punssi. Hauskempi kuin punssi, muuten hyvin samoin. No niin. No ne saa olla sivuuttaa sillä, että se ei vieläkään tehnyt kertaakaan, että se on huono yden. Sorry, Flash, sä oot niinku... Niin, nimenomaan mä olin just sanomassa, että nimi on ennen. Ite kyllä tiedät, mitä oot tehnyt. 68. Haluaisin sen niinku... Take cover mode. Mutta osalta tässä on täyssuoja, jonka taakse se voi mennä jäsessä vielä piiloon. Kunhan se ei voi jää kuivaksi, niin se pärjää. Olisi kannattanut sillä harkita ottaa vähän erilaista nimeä. Mielestäni se nyt... Tälle olisi niin kiva laittaa kyllä se hemmetin kiikari. Mutta sillä nyt mennään mitä on. Mutta vehkeessä. Ei ammuta kuin osutu vehkeeseen. Tämä alkaa muodostua painajaiseksi pikkuhiljaa tämä. Okei, eli pitää muistaa, että aseen lähetyksiä vartioi niinku kohtuullisen osaavat sotilaat. B-tiimillä on haaste. Viimeksi se ei ollut haastanut, nyt se on. No, oli katse silloinkin, mutta... Se meni paljon paremmin kuin tämä. Tuo heti lahon kelopuun satana takana makkaa, niin ei katse ihmeessä tulee läpi kaikki.
Mistä hitosta tuo tuon elimistä? Yhtäkkiä. No, hemmetti. Voikohan se Omrin puukottaa sitä? Ja voihan se puukottaa, mutta... Onko se nyt tämän logistista järkeä? 7.9 ja se jää tuohon alijaksolta olemaan. Se ei voi edes heittää tätä. Ole hyvä. Nousu ylös sieltä, läke köki. Must make good shot to get rations. Niinpä, mietis sitä. Jos on vaan tuosta vierestä sarjan naama, kai se joku osuus. Niin sitä voisi luulla. Ready for a fight. Niin sitä voisi kuvitella. Sillä on vaan aloittanut plaadilla. Sitä ei paljon panssoit hiasta. Niin kuin huomaat. 4/11. Kuru. Ja nyt the Flying Daggers on taas. Se on taas valaamis. Se saa mennä koko suojaan, se on ansainnut. No niinpä. Niinpä. Sinun, sehän sinun pommit. Mitä iloa niistä on, kun et sä jaksa heittää ne mihinkään. Elä vasta, se oli retorinen kysyy. Aina sama homma sen kanssa. Luotanpa, että... No niin, varmasti. Luotanpa. Senttikä. Tämä parruu sinun kanssa sillä tavalla, että sinä otatte violentulla semmoisella etäisyllä, mistä sinä oikeasti saatat osua johonkin. Ja no muut pystyy ampumaan tuosta niinku matalana, niin pystyykö torttumaan? Kyllä se ainakin väittää. Ei ihmettänyt vihollista ampuu siitä läpi, kun se suojan mitta tupuu. Sitä voi ampua läpi ihan mitä haluaa. Hei. Mutta ensin armiin sitä. Ensin armiin. Sitten runti huki. I can tell this will be good. The hairs on my toes are tingling. Onpa sitä torspo. No niin, kerrankin se osuu johonkin. Nyt on Wulfi. Wulfi ja Milfi. Severely wounded. Voisiko sehän tätä toista vähän rampauttaa kanssa? Marauder, marauder. Hyvä, hyvä, hyvä. Entä sitten tuo kolmas? Sekin marauder. Nice. Wulfilla kannattaa näköjään ampua vihollisia sormiin, sillä on erityinen sorminäkö. Omrin paraka ottaa nyt kohta Wulfin roolin, ja sitä roolia ei kukaan haluaisi, mutta jonkun on sekin tehty. Karku läpi. Noniin, ja overwatchi. Hyvä pinna vaan. Kaikki kurssit. Tuo ei vielä mitään. Kehtaat valittaa, kun plaadi on sen vieressä. No, tämänkin tiimin täytyy niinku maksaa oppirahat. Se on ihan selvä. Ja näin veteraanien kanssa sitä saa tällaista maksella. Maksella kun puolta. Ei tullut otettua huomioon, että täällä saattaa olla vähän koviksi ja kiveiksi. Ja näiltä puuttuu vielä niitä on kiikarit kaikilla assoista ja kaikki. Niin se on myös osittain. Osittain minun syytä, mutta kyllä se torin syytä on enimmäksi. Niin, sinä just. Just koska sä et osu mihinkin, sä et osu ikinä mihinkin. Tää koko ajan vaan rakennetaan.
Kuka olisi arvonut, että Barry on? Sä oot kyllä aina. Niinpä. Jemmo piiloon. Omrin. Sama kohtalo sulle. Missä tuota... Tarvii vähän enemmän, että se voi mennä piiloon. Katsotaan, riittääkö tuohon. Riittää. Ei se ole pakko puhua ihan noin hiljaa. Ei, overwatch. Kyllä. Kuinkahan kaukana sitten näkee tuon? Tämpä näin. Siirretään tuota vielä pikkusen. Ompu. Ei se pääse siihen. Tuhlasin ihan suolta. No. Vahe siltä puolen varalta, että joku juoksee ihan uskomattolla. Äänen nopeudella sitä tulee. Mitäs nämä tyypit tätä kaakkaa? Töps vaan kuulee. Aina kannattaa yrittää patsi Suomessa. Niin. Mutta kaikki on vielä elossa, jokseenkin, pääpuoli. Hetteleeköhän se oikeasti tuon, sanonko se, että out of range. Se oli liikaa, se oli liian pitkä kantama. Wolfi, mä en oikein luota tuohon sun piilopaikkaan ennen kaikista. En mä kyllä luota noiden muutenkaan piilopaikkaan sen puolelle. Tää on aina näissä peleissä vähän sillä, että kun mä ajattelen aina, että 45 asteen kulma täytyy olla niinku reilu ennen missä se raja on. Ja sen sisällä se vielä on. Vähän rampautellaan niitä. Laitetaan rampakalakatto. Nice. Nice, nice. Bye, bye. How can I assist? Kyllähän minun olisi pitänyt tietää, että ei ikinä pidä menettä uskoa näihin. Paitsi Parru joutuu kyllä heitto salille. Kellähän tuosta porukasta olisi tuosta strength? Wolfillähän sitä oli. Siis ees, no kyllä, mä parruisin sitä vielä miestä. Uskomaton kantama. Samaa päästään silti kokkella. Be careful not to accumulate bad karma. Enää sinä puhu karvasta mitte, kun opettele itse ampua yhtä tarkkaa kuin Parru, joka on ollut meidän joukkueen paras ampuja tähän, missä on ollut vielä. Runti tavoittelee kolmatta siihen. Mitenpä se torppit? Ai niin, se Wolfi on nyt tämä ees. Entä tuon toisen puolen? Siellä ei niinkään. Eihän mä uskalla laittaa sitä tälle overwatchia, joten parempi vaan ampua suoraan tuonne. Kahtoon osuu. Ylläri, ylläri. Mä oon aika monta kertaa yllättänyt tässä jaksossa. Ihan tietenkin pelkästään jo siitä, että kuka on enää hengissä. Niinku meidän puolella. Nyt ei ole free movea. Kolme kappaletta plus kyykkä on 4. Tehdäänpä se ensin näin. Sitten näin. 7 pisteellä. Jotakinhan mun täytyy vähän... 6 se sanoo. Tuhlataan vähän onko.
just tuota mä epäilen, että jompankumpaan se osuu kuitenkin. Näillä ei voi luottaa, että näillä pitää olla vähän niin kuin erilaiset taktiot. Umrin Rosenblad. Naiset ja hermettisesti sinä teet henkilöt. Sillekin sit meni hajalle. Moi Wolf. Wolf on meidän takuumetri tässä porukassa. Tetro. Iso metro. Vai isä Tetro? Sulla on niinku ainoana ihmisenä niinku järjellinen kantama siinä. Koita toimia sen mukaan. Wolf. Eiku, mikä se? Blood. Alfa tiimimatsko. Ja se on ikinä sanonut, se on niinku, se on lähes kuollut. Ja silti se on meidän teho. Pakko arvostaa. Ei sitä pakko arvostaa, mutta kyllähän mä arvostan. Tuohon silleen menisikö yksi AP ja sitten se... En tiedä, mitä luulet. Onko tämä itsemurhia, tekee kommentti. Tästä se ei yllä. Eli se sitten jossain satana V-ssä voi mennä matalaksi. Mä jo unohdin sen. Eli se on itsemurhia. Usein. No. Not even elk will see Omrin. Minkä häntä teet? Minkä vähän häntä teet? What's this? Can't see me now, can ya? Jos vihollinen on kaukana, niin onko tätä se hyöjyksi? Ai hee. Tuota. Eikä näitä kyllä jää lähteä tuon aukean läpi etenemään. Nämä tyypit on siitä elävä, tai siis nimenomaan ei elävä todista. Tälläkään on mitään removeja. Ai niin kuin silloin se ei tuo tykkiselässä, niin eihän se jaksa. Eihän se jaksa liikkua tykkiselässä. En tiedä, onko se hyvä asia, mutta kiitos tietysti. Noista ei nyt ole tähän hätään hyötyä, joten katsotaan mitä se vihollisen lähetti. Liikkuu kaikkien muiden nappulaiden yli tietenkin ja viistoo, mutta mitä muuta. Siellä se kökki. Elävä nyt rupeaa risuun kenkiä ollenkaan. Se haju paljastaa sun sijainen samaan. Tiedätkö, tässä hemmetin lakuudissa ei voi maata. Aina on niin kuin menossa tuonne kökkimään ja unohon. No, se on nyt tulla siinä, kun nyt jo vaani. Joku varaani. Sitten luuri. Jolle ne ei näe sitä, mutta se voi nähdä sen kuitenkin tältä niin kuin... Ja siis, katsotaan, oletan, että se ei näe sitä. Ei. Näkki. Ei näe. Eli, me vaanitaan sen kanssa myös. Vaanuli. No sitten ei kyllä ikinä tiedä, kuinka pitkälle ne juoksee. Ne on aina melkoisia rinttereitä koko shakki. Mutta eteneminen kieltämättä on haastava. Niin näin kivien taaksehan voisi mennä, mutta jos se tässä pyörii, niin kuin se pyörii varmasti, niin se pyörii sittenkin. Joten annetaan se. Annetaan sen nyt hassutella tuolla ja katsotaan mitä se on. Näkikö se plaari? Ei nähnyt vielä. Vielä ei nähnyt kettä. Olisin voin tietää kuin pitkällä. Etäisyys sitä. Selvästi liian pitkä. Tuo ei näytä tuo sniperi
Tuo vielä se sniperi olevan mikään niinku varsinainen pitkän matkan juoksi. Kukaan kaukaa se näkee sitä plaaria. Sitten on tommonen lähikartio. Suositaan lähikartioita. Meillä alkaa tällä jaksolla olla vähän mittaa, mutta toisaalta... Nyt otetaan miehestä mitta. Yksi vihollinen on enää jäljellä. Jopla. Tämä on riippu. Ei ansiosta tämä jakso saa joskus päätöksiä. Roots, bloody roots. Ylläkö heitä? Et yllä. No. Pidätkö siitä? Sir. Kiitos, kun liitytte seuraan. Tämä viikko on ollut teillä vähän tylsä, mutta lopulta saitte pikkusen action jacksoni. Jätä kommentteihin, tykkäätkö enemmän actionista vai säätämisestä. Tästä peukaloista tykkäät kommenteista, eikö actionista. Tilla kanavassa uusia. Ei muuta kuin... Mikä tärkeintä, niin... Myönnähän ensi kerralla.